No niin, morjesta päivää täältä VHS-helvetistä. Kuulkaas. olis taas uusi paketti. Joo, tossa on nää edelliset, mutta niinku tässä tuli taas uutta. Että äh, aletaanpa perkaamaan sitten. Joo, ho, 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 ho. Oi, ai, ai, ai murr. Rottweiler. Kuoleman koirat. Kuoirat. Jumala auta. Tästä odotan kyllä paljon. En ole nähnyt, mutta niin kuin Earl niin se on kyllä niin laadun Sehän oli tehnyt tämän kahle jengin leffat, Ellen, ellei, nyt väärin muista. Eli kyllä varmaan niinku veripanoksia on luvassa. Ja, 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 ja Siistiä. Ja sitten on Westron videolta. Musta enkeli. Oho, oho. On kyllä hienoja julkaisu nämä Westron internationalit kyllä. Nämä on harvinaisia ja on tosi hienoja ja tosi vimpan päälle tehtyjä Ja siis. siinä on, että on kaikki suomeks on nimet ja, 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 ja kaseteissa on yleensä suomeksi leimat. Ja, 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 sitten ne mainokset on yleensä, niissä on tehty niin suomeksi tämä, niin kuin tämä teksti -planssi, mitä hyvin harvat julkaisijat harrasti kyllä niin tuota 80-luvulla. Loistavaa. Mutta useimmiten nämä oli kyllä tosi pahasti leikattuja, mutta en tiedä mikä on Mustanenkelin status. Tietääkö hän kukaan katsojista? Pistäkää viestiä, jos tiedätte. Sitten, jaha, VTC-video, jälleen kerran VTC-video asialla. Huutoja yössä. No joo, tää on taas tätä hienoa kansitaidetta. Tää on ihan varmasti, siis tää ei oo tieto, tää on epäilys, mutta ihan varmasti se sama äijä, kuin mitä on tehnyt niitä, niitä tota noin niin mustaa kultaa ja niitä. Noin, niin on pakko olla. Tämä on niinku ihan sama naivistinen tyyli. Tosi siisti. Sitä paitsi mä itse asiassa pirutaaan Googlasin, niin tästä ei löydy samanlaista kantaa, kyllä, niin kuin Googlesta. Joten niinku te, mä epäilisin, että tää on uniikki Suomeen tää kansi. Mutta niinku tämähän, on, tämähän on antologia filmi, tietääkseni. Vai onko? En tiedä, en tiedä. En ole nähnyt, mutta pian olen. Joo. Sitten lisää pelko, brittikauhua. Joo, tämä vaikutti ihan mielenkiintoiselle kyllä. En ole kyllä tätä ikinä nähnyt missään, missään myynnissä. Tämä Kastle video ei yleensä ole mitään ihan älyttömän harvinaisia, mutta tämä vaikuttaa tosi, tosi kiinnostavalta kyllä. Pelko, fright. Huh, Susan Cho, sehän oli tuossa tuossa Straw dogsissa. Ja Honor Blackman, sehän näyttelee Pussy Galore elokuvassa Kulta sormi 007. Yes hyvä. Hei, hetkinen, tätä mä en tilannut. Tää mulla oli jo. <laughs> Prom Night 2, tätä näkee kans tosi usein. Tässä on ihan siisti kansi, se löytyy kyllä hyllystä. Joo, jos joku haluaa tupla kappaleen, niin, tota niin laittakaa viestiä. Tässä olisi saatulla hakea. Siistiä. Verijuhla, joo. Mutta ei tästä sen enempää. Sitten vielä viimeiseksi Gerit-videon piru on irti. Joo, mulla oli tää aikaisemmin ja mä oon skannannutkin sen, mutta vaihdoin eräillä toiselle keräjälle, joka välttämättä halusi sen. Niin, tota, niin nyt mä ajattelin, sit kun kävi flaksi, niin ostetaanpa nyt takaisin tämä, koska kyllähän tää on aika, aika, aika ok leffa, mikäli oikein muistan. Aika sellainen niinku, se on creepy, kyllä. Joo, inkkari kostaa. Zombie inkkari. Joo, erittäin hyvä. Piru on irti. Joo. Sitten. Siinä, siinä oli nämä tällä kertaa. Joo.